Mitä juhlissa on? Mitä juhlissa tarvitaan? Mysteeri. Mysteeri juhlissa. Mitä ennen juhlia tarvitaan? Tarvitaan rahapurkkeja, joihin voi kerätä rahaa. Paljon säästöpossuja, erilaisia tilejä, pankkikortteja. Paljon säästöjä ja sitten etsitään kauppoja. Tarvitaan myös aikatauluja, purkkeja, possuja, tilejä, kortteja, säästöjä, kauppoja, aikatauluja. Mitä juhlissa vielä tarvitaan? Pulloja, laseja, marmelaadeja, marmelaadeja täällä. Totta kai viinejä, mehuja, limonaadeja. Donnan muffinsseja, keksejä, kakkuja, voi olla kaloja. Joskus tarvitaan konsertteja ja ehkä kirkkoja. Mutta tarvitaanko juhlissa hulluja? Mitä juhlissa tarvitaan? Monissa juhlissa on lapsia ja aikuisia, miehiä ja naisia. Kun juhliin mennään, niin aukotaan ovia ja juhlissa usein käytetään pöytiä, annetaan kukkia ja kerrotaan hyviä uutisia. Syödään myös pullia. Mutta käytetäänkö juhlissa kyniä? Ja tavataanko opettajia? Lapsia, aikuisia, naisia, kukkia, pullia. Mitä vielä juhlissa tarvitaan? Ennen juhlia lähetetään kirjeitä. Kartalta katsotaan monia maita ja osoitteita. Juhliin tulee paljon perheitä. Kutsutaan myös rikkaita ministereitä. Sitten he kaikki ajavat eri teitä juhliin. Naiset testaavat, naiset sovittavat hameita ja suklaita ei saa unohtaa. Jos on isot juhlat, joskus juhlien jälkeen tarvitaan lääkäreitä ja lääkkeitä. Mutta tuleeko juhlaan lohikäärmeitä? Tuleeko lohikäärmeitä?
Mitä juhlissa tarvitaan? Joskus juhlat ovat kotona ja siellä syödään omenoita, mansikoita, mustikoita ja puolukoita. Mutta keitetäänkö juhlissa perunoita ja grillataanko makkaroita? Tarvitaanko haarukoita? Joskus etsitään juhlaa varten ravintoloita, koska on paljon väsyneitä opiskelijoita. Ei ole energiaa juhlia kotona. Ja juhlan jälkeen tarvitaan roskalaatikoita, kun siivotaan. Muffinsseja, viinejä, kakkuja, kauppoja, mehuja, naisia, hyviä, kirjeitä, rikkaita, omenoita. Mitä? Mikä idea? Miksi monta? Mikä idea? Onko yksi vai monta muffinssia? Muffinssi plus muffinssi plus muffinssi plus muffinssi. Paljon muffinsseja. Viini plus viini plus viini plus viini. Paljon viinejä. Yksi kakku. Paljon. Kakku plus kakku plus kakku plus kakku. Paljon kakkuja. Paljon kauppoja. Paljon mehuja. Paljon naisia. Hyviä kirjeitä. Rikkaita omenoita. Paljon, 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 paljon. Monta, monta, monta. Paljon, paljon, paljon. Monikko. I. Sisällä. Variantti. J. I. Mutta monta varianttia. Voi, voi. Mitä tämä on? Miksi? Monta varianttia. Oja, öjä, yjä, uja, eja, ejä. Suffiksit lopussa. Ita, itä. Oita, öitä. Ia, iä. Voi ei. Sinä voit ajatella. Mitä nämä ovat? Onko logiikkaa? Millainen sana? Millainen sana? Mikä variantti? Esimerkiksi muffinssi, muffinsseja, suklaa, suklaita, kukka, kukkia, makkara, makkaroita. Nyt on sinun vuoro. Mikä? Miten se menee?
jos sinä haluat sanoa paljon, paljon. Ei yksi, vaan paljon, paljon. Tämä on purkki. Miten sanot? Purkki. Joo, purkkeja. Pankkikortti. Kortti. Paljon, paljon, paljon. Kortteja, kyllä. Säästöpossu, possu, possu, paljon. Possuja. Viini, viini, paljon. Viinejä. Muffinssi, muffinssi, minä syön paljon. Joo, muffinsseja. Konsertti, minä rakastan paljon. Konsertteja. Mitä sinä sanot, jos on pullo? Pöydällä on paljon. Hyvä. Pulloja. Mitä sinä sanot? Kukka. Yksi kukka, mutta paljon. Kukkia. Uutiset. Uuti. Uutinen. Paljon. Uutisia. Nainen. Yksi nainen. Paljon. Naisia. Pulla. Pulla. Paljon. Yksi pulla. Minä syön paljon. Pullia. Yksi kynä. Minä käytän paljon kyniä. Yksi mies. Paljon. Miehiä. Kyllä. Hyvä. Ja vielä. Suklaa. Yksi suklaa. Mitä sinä syöt paljon? Suklaa plus suklaa plus suklaa. Joo. Suklaita. Maa, yksi maa. Euroopassa on paljon maita. Lääkäri, yksi lääkäri, paljon lääkäreitä. Yksi perhe, paljon perheitä. Hyvä. Vielä yksi. Sinun vuoro. Makkara. Minä syön yhden makkaran, mutta minä syön paljon, paljon, paljon. Hyvä. Makkaroita. Yksi omena, paljon, joo, omenoita, on variantti, omenia,
voi sanoa omenia tai omenoita. Entä peruna? Yksi peruna, paljon. Hyvä. Perunoita. Mansikka, mustikka, puolukka. Paljon. Mansikoita, mustikoita, puolukoita. Hyvä. Jatka treeniä. Täytyy treenata paljon ja hyvä tehdä tarinoita. Tarinoita, pieniä historioita.